Niin, jatketaanpa tämä sähköpotkulaudan parissa. Paitsi että mulla loppuu kyllä akku. Ei ole laannut yöllä tämä puhelin. Ruvetaan tekemään nuo jarrut seuraavana. Jarrut ja laittaa sitten nuo tankoon kaikki kiinni. Ja sitten voisi testata ja sitten tehdä loput. No, takalokaarit ja tämmöiset. Muokkasi sen sillä aikaa, kun puhelin latasi, niin tuo kiinnikkeen tuolta. Laittoi jarruvaijeri. Nyt jarrut toimii. Helvetin hyvin. Takkaa on kiinni. Takajarrut toimii. Tämä ei vaan pallauta kunnolla. En tiedä, mun pitää katsoa vielä, jos mä löydän ton. Tuo jousi aina pompahtaa pois tuolta. Joo, no niin. Mä voidaan melkein testata. On täällä ilmaa. Perkele, mulla oli tämmöset kahvat tuolla. En muista mistä pyörästä. Ne oli tuosta sähköpyörästä. Pitäisikö laittaa tämmöset? Olisiko se vähän erilainen? Tää on se tietenkin vähän vaikea ajaa. Otanpa. Tuolla on tuo puole. No en tiedä, kyllähän tuostakin yltää tuohon. Olisi ne vähän suojana tuossa. Samahan niitä olisi käyttänytkö. Ne kerta on. Miltä tuo näyttää? Onhan se aika iso, levi. Tuli tuossa mieleen, että taitaan tähän vehkeeseen tehdä se skootteripenkki. Sen saisi ehkä tuohon kiinnikin. Sillä aika helposti. Mutta katsotaan se vielä. Siinä olisi toinen puoli kahvoja kiinni. No tuo nyt meni vähän tänne suuntaan, mutta se nyt ei haittaa. Mutta kaikki toimii. Tuo on kyllä vähän huono. Tuo on takajarru. Mulla löytyi pari tuolta jarrukahvaa, mutta ne oli väärälle puolelle. No, katsotaanpa. No ei, onhan se hirveän näkö. Ja tanko pitäisi laittaa ihan alas. Tämä pitäisi melkein laittaa tänne takalokaarin päälle. Tänne. Ei, kyllä se pitäisi olla siltikin korkeammalla. Ei se onnistu tuossakaan. Liian matala. No voihan paska. Olisi mulla tuolla tietenkin semmonen muutoskappale. Mä pikkusen luulen, että mun on pakko kokeilla ennen kuin laitan mitään muuta tuohon läjään. Siinähän se olisi niinku laittanut tuon panssarinkin tuohon ja tuon johot sillä, että ne ei ota renkaisiin. Kaikki on kiinni. Kyllä kai se on pakko käydä kokeilemaan. Aika hieno. Kyllähän se kulkee, mutta tämä on vähän huono se heiluu. Eikö tuota oikeasti saa mitenkään? Jos löysi jonkun kiilan tuonne alatappiin tai jotain. Joo. Tuossa mitä uskalsin vähän kokeilla, niin 60 näytti tuo mittari. Kyllä siinä ainakin vauhtiakin on, että. Ei se haittais vaikka se vähän valehtelisikin. Joo, eli vielä nuo johot. En tiedä oliko mulla sitä tarraa. Tai grippitarraa tuohon. No, pitää katsella. Mietin, että uskallanko tehdä tuo
reiä. On tämä kyllä melko paksua, että tuosta saisi pultin läpi. Justiinsa tuon kokoisen läpi asti, niin se pitäisi tämä paikallaan. Mutta sittenhän se kuuluu tästä jossain vaiheessa. Tuosta voisi tehdä tuohon penkin. Tämä oli se kaasujousisysteemi. Sitten vähän ylemmäs tulisi. Tässä sitä saa pikkusen taaksepäin. Jos nuo leikkaa poikki tuolta ja menisikö se sitten vähän taakse? Kyllä ne vähän. Tässä se ottaisi vielä tuosta laitettaisiin kiinni. Katsotaanpa löydänkö mä tuohon se putke ja kaasujousen ja penkin. Sinnehän voisi laittaa. Vittu löysin tuo moottori. Tuohon tuli se ketjumoottori tuonne sisään ja tuolla on renkaan paikka. Tämähän olisi helvetin hyvä tuohon minimönkkärin taakse. Se olisi niinkö suora. No helvetti. Otetaanpa vielä jemma. Se olisi nyt leikattu siihen. Tuohon se mahtuu ja noista laitetaan kiinni. Täällä ei ole mitään eesä, niin jospa se kestä sitä reunat. Tää meni vähän vaikeaksi tämä. No nythän tämän pitäisi kaiken järjen mukaan toimia. Ja ettei se lähde irti. Katsotaan. Toimiihan se. Ei, kyllä mä tulin siihen tulokseen, että se on sama ottaa tuo jousi pois tuolta, kun tää on tämmönen. Ei se pysy tuossa tuolla kunnolla, niin ottaa vaan ihan alas tuo ja pultilla kiinni, niin se ei pääse liikkumaan. No nythän se olisi niinkö jäykkä, mutta näyttää, että tää olisi helvetin pehmyt penkki, mutta aivan paska. Otetaanhan tuolta tuohon. Se on ainakin pehmyt. Aivan helvetin hyvä penkki. Tuonne voitaisiin ottaa kyllä alle laittaa, että vaikka se kyllä antaa aina pikkuhiljaa periksi tuo. No, pitäisi melkein hitsata tuosta vähän ylöspäin, että se sitten painaa tätä tähän. Tai ei se kyllä auta, kun täällä on rakoa täällä. Tässä kääntää ja vääntää. No olkoot nyt tämän kerran, mutta laitetaanhan tuohon se takalokaari. Oi jumalauta, tätä sopii hyvin. En tiedä, kannattaisiko nuo reijät täyttää. Ja tuosta vaan kun tekis reijät tuonne nipparilla kiinni ja nipparilla tuohon. Se olisi kyllä ihan tarpeeksi. Niin me teen. Ajattelin vetää sitä mustaksi tuon lauta-osan tuosta. Ja voin mä vaikka liimata normi hiomapaperia siihen, kun ei oo nyt sitä oikeaa. Ennen kuin tillaan. Tai sitten en tilaa. Mutta joo, tästäpä se vielä mustaksi. Sitten se on niinkö perfect.
miten voi tulla näinkin pienessä projektissa, niin tämmönen pussillinen roska. No vähän oli muutakin, mutta kumminkin hirveästi roska. Joo. Tekis mieli kyllä lähteä kalalle. Vielä aurinko paistaa ja vähän kuuma kalasyöntiä, mutta kyllä se ajan vietettä. Lähtäpä käymään pikkumutka tuolla. Pari heittoa tekemässä, niin saa vähän rauhoittua välillä. Tää on vähän harmi, että kasvaa noin paljon paskaa tuo, että ei tuonne pääse lähellekään. Tai käymme jostain, etsitään joku polku johonkin. Jätänpä tuohon siksi aikaa ja käydään käppäileen tuolla. Katsotaan, pystyykö täällä käymään. Ei niinkö tiedä yhtään mitä täällä on. Eikä oo kyllä mitään kumppareita. Ei kai tämä oo totta. Tommosen paskan läpi kävelin tänne rantaan ja laittoin virvelin kokko, niin missä mun kahava on? Missä helvetissä mun kahava on? Poitsu on viimeksi tätä käyttänyt vissiin. Kyllä mä juon yhden karhun sitten, saatana. No niin. Tämähän meni patikkareissusta sitten. Herran Jumala, kun tietäis mistä mä tulin. Täällä näe mitään. Ja joo, tämmösiä vesialueita täällä välissä. Pikkusen joutuu mutkittelee, että pääsit. No niin, nyt astuu johonkin vesilammikkoon. Voit sulle laittoi viesti, että missä se on se... Missä se veivi on tuosta virvelistä. Niin oli se kuulemma sanonut, että se oli lentänyt mereen jossain vaiheessa. Mutta enpä itekään kattonut edes. Kun otin toisen virvelin pois vaan tuolta. Ja... Tänne on niin. Mutta oli tää vähän niin paska paikkakin, että... Ja mennäpä takas kotiin. Ei jaksa kyllä enää sinne kalalle, kello on jo 10. Niin tehdäänpä vähän iltapalaksi tää erikoisempaa. Leipäjuustoa ja pekonia kääritään niiden päälle uuniin. Kyllähän se suli tuo juusto näkee. Mutta joo, tuommoisen. No niin, otetaanpa ensin haju. Pekoni. Ja sitten maku. Tämä on hyvä. Juustoa ja pekonia. Mikä voi mennä vielä, niin kuin pieleen. No niin, kaleri.